täällä vaihteeksi. Ja yhtä hukassa kuin äskenkin. Niin sitä vei. Mitä? Ai niin, että puuttuu avain sillä. No sitähän me voi mennä tänne ihan hyvin. Joo. Jos tää on niinku tällaista eksymistä koko touhu, niin... Varmaan menee, tulee semmonen... Joku korvakkeetti. Nyt tulee semmonen... Ainakin 105 pätkää tähän. Siis kyllä ei syö twistit. Joo, huomasin. Oh my god. Much for the set of those monsters that hang from the ceiling. Kiitos tiedosta. Ja siihenkin tarvii olla. Tulehan se. Oliko tää niinku turha reissu taas vaihteeksi? Sitä me olisin melkein sen kädenantapuolelta tyyli kiikuttanut takas sinne. Treasure chest here. No hyvä. Just mä en sano, että mut puhuu mulle kuin mitä, että ne oli mikäkin idiotti, mutta kerkesin just näköjään vahvistaa tämän väitteen. Hyppäämällä ohi noin helposta kohdasta. Ai. Mitähän me nyt on niinku unohtanut? Mä en vaan oo tajunnut tehdä. Mun siis pitikin mennä. Miten sit... Tästä olisi päässyt niinku normaalisti, jos niinku ilman näitä. Okei, nyt me kyllä ihan oikeassa aivopieren kyllä pahasti, koska ei tätä kyllä kun varmasti tälle ole kuulunut tehdä. Niin, tämähän se on. Et
tässä päättänyt käydä kiipeämistä täällä ensin. Osaa suunnistaa siltikin. Wow. No niin, nyt tuo teki sen mitä minä odotin. Hyvin menee taas. En osaa nyt. Viime suunta vasta on hävinnyt. Ja kommenttilla, että sekin on hävinnyt johon. Ok, no niin. Jää keskeytyksi, kun tuli jotain taas. No, tommoset sitten tulee täältä, niin tää ei sit pysy aktiivisena. Pelkästään näiden kaikkien pellelyjen kanssa, mitä nyt on tullut, niin tää on jo taas näin pitkään menossa päässyt kunnolla alkuunkaan tässä paikassa. Hauska juttu. Thank you.
tuo nyt olevina vaikea tehdä tohtoa. Okei, ai niin, nyt näitä tuli kaksi. Miks tässä on? Ei. No. Ei tuu mitään. Pikkasen kootia osumaa taas tossakin. Sinne ei tässä sitten olisi ollut enää mitään muuta, mitä olisi voinut tehdä. Niinkin ystävällistä meininkiä, että ne on jätetty... Oi! No niin, se on metsä. Sydämiä sitten saa, niin... Täyvät nuoletkin. Täyvän määrän nuolet. Tää on ollut aina kans niin järjestää just tuo. Saa vähän pellellä tolle, emme oikein keksi mitäs selitettävääkään sitä on. Nyt niinku jutuna heti kun tuntuu katoava ihan tylsä. Avain, okei. Ei oo nyt mitään käy, mihin säkin nyt sit mihin sitäkin nyt sit tarvii. Mielestäni me kyllä on mun ohi, mutta ei se haittaa. Nyt me pääsen tämän arkun. Tähän arkun käsille. Oi vittu, pitäisikö me huolta tuoakaan? Wow! Sehän tuli ihan kiitettävästi. No, tänne sieltä.
Mä kyllä siis niin onnetonta nyt näköjään tästä, että on mun... No! Jaa, tässä on kor... Henki pois kor... Mä ajattelin, että onks, eikö tää nyt tän ihminen? Toinen avain, okei. Okei. Tähän me nyt on unohtamassa. No se ainakin meni ohi. Mitä vie tänne? Mitä helvet? Nyt me ei kyllä ole ihan kärryllä tässä toiminnassa. Pitääkö me katsoa karttaa? Tuolla me taisin olla jo, jep. Ne aina eksyntää. Mistä se johtuu? Ei tää voi olla enää kyllä mahdollista. Miksi se tuossa? Ei. No pitikö sun... Nyt me en kyllä ymmärrä. Tässä on enää mitään polkua.
nimeä nyt on oikeesti näin pahasti unohtanut. Joku tässä on kyllä niin pahasti pielessä, ettei mitään järkeä. Täällä me kävin, täällä oli vaan tämä. Mä en mennyt tolle halteen. Me ei itse asiassa tiennyt tolleen voi tehdä. Mitä tuolla on? Joo, ihan sama, jätetään ensi kertaa. Me en enää tiedä mistä mitään. Kiitos ja moro.